Jännitetyötä tehdessä meidän työpäivä alkaa aina tutkimalla työohjetta. Nykyiset selkeät ohjeet on helpottanut meidän työtä paljon. Meillä on ollut työparin kanssa aina selkeä työjako. Asennustyöt tehdään yhdessä, toinen huolehtii lisäksi työmaan työnaikaisesta sähköturvallisuusvalvonnasta. Meidät molemmat on koulutettu näihin jännitetöihin, joten parin ollessa ammattitaitoinen on helppo keskittyä oman osuutensa. Sitä ei moni usko, että näiden jännitetöiden aikana sähkövirtaa ei katkaista missään vaiheessa. Silti tällä tavalla kun homma hoitaa, niin se on kaikille osapuolille aina verkkoyhtiöstä sähkönkuluttajia asti järkevämpää. Eristyssauva on meidän tärkein työväline ja tämä kyllä mahdollistaa helpon tavan työskennellä, kun voi tehdä työt riittävän kaukana varsinaisista sähköjohdoista. Kunnossa olevilla työkaluilla on turvallista työskennellä. Koen, että mun tärkein tehtävä on varmistaa, että työ tulee tehtyä huolella ja korkealla laadulla. En suostu tinkimään tarvikevalinnoissa ja teen kaikki työvaiheet aina huolella ja ajatuksella. Silloin tiedän onnistuneeni työssä, kun sähkön käyttäjä ei huomaa mitään. Loppujen lopuksi kyse on meidän asentajien ja verkonhaltijan välisestä yhteistyöstä. Verkonhaltijalle tämä jännitetyötekniikka on paljon helpompi tapa ylläpitää ja huoltaa sähköverkkoa kuin perinteisempi erotustyö. Sen lisäksi säästöä syntyy siitä, että työ voidaan tehdä milloin vaan ja kaikki katkonteosta johtuvat työvaiheet jää pois. Kyllä mä sanon, että nämä jännitetyöt on mun juttu.